Hieno peli, tää on täysin uudistunut malli, että tää on se kiinteistöhuollon myydyin kone. Että ykkösnyrkki käytännössä kiinteistöhuoltoa. Meilläkin on tällainen, yksi on lähdössä nyt sitten vuokratouhuihin ja on pidetty laite ja luotettava. Joo, ja työlaitteita löytyy myös näihin koneisiin. Että ne on niinku tavallaan yksi meidän iso jalka ja täällä näkyy jo työlaitteita pihalla, että se on hieno homma. Että kyllä. Kymen trukkipalvelu, Matti Kaukonen, toimitusjohtaja, omistaja. Simo Agre ja KH Koneet Oy, liiketoimintajohtaja. KH Koneet ja Kymen trukkipalvelu aloitettu yhteistyö huolto- ja vuokrausliiketoiminnassa. Meille tuo vuokrakone-repertuaariin hienot uudet nykyaikaiset laitteet, mitä meillä ei aikaisemmin ole ollut. Et meillähän on paljon työkoneita, trukit pääasiassa, pyöräkuormeet ja nyt on sitten tämä kiinteistöhuolto- ja kaivinkonepuoli tässä tapetilla. Ja pyritään siihen, että saadaan tätä hommaa tästä yhteistyössä saadaan kappaleita maailmalla. Tämä täyttää meille semmoisen niin kuin valtavan sanotaanko aukon tällä alueella. Toiminta on ollut hieman puutteellista sekä huollon että vuokrauksen osalta täällä. Että nyt päästään niin kuin tavallaan markkinaan haltuun myös tässä sille tasolle, mikä se on meillä muualla Suomessa.